Tervepä terve ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle, jossa käydään just läpi näitä myynnin ja asiakastyön saloja. Mä olen siis myyntisuurvisiiri Mikko Tuomi. Ja täällä just käydään niin kuin näitä asioita läpi, mitä mä hetki sitten just sanoin. Tää nyt saattaa olla ehkä puoliksi viihdyttävä video, tai sitten puoliksi hyödyllinen video, tai ehkä joku pieni osa se voi olla sitten tämmöistä polemiikkia herättävää. Mutta okei, käydään asiaa sen kummempia muita juttuja pulisematta. Niin tämän videon aiheena on se, että näin sä voit saada niin kuin erittäin arvokasta tietoa ja palautetta asiakkaalta kautta prospektilta ilman, että sun täytyy kysyä sitä. Okei, eli siis se menee näin. Jos siis soitat asiakkaalle ja sit se olisi vaikka silleen, että no joo, en mä nyt niinku halua ja bla bla bla, että lakkaa soittamasta mulle tai en mä niinku halua näitä palveluita tai sitä tuotetta tai jotain muuta. Jos hän niinku ilmoittaa vaikka nyt sit silleen sulle, että sä oot vaikka jossain helpdeskissä tai vaikka asiakaspalvelussa ja sit se vaikka sanoo, että hän on niinku tyytymätön tähän palveluun tai tuotteeseen, mitä hänellä on niinku myyty. Ja yleensä noin puhelut vähän niin kuin päättyy sit sillä lailla, että se asiakas sitten niin sit hermostuu, vaikka yrität tietenkin tehdä parhaasi ja näin päin pois. Mutta jos siinä käy niin, että se lyö luurin korvaan, niin ota se isku tavallaan, eli se luurin korvaan, niin ota se vastaan, koska siinä voi välillä käydä sitten itse asiassa niin sit sillä lailla, ainakin mulla on käynyt, että asiakas luulee, että se löi luurin korvaan, mutta se ei lyönykään. Okei, mä kerron mitä se tarkoittaa. Et se voi olla sillä tavalla, että se on ehkä painanut sitten sillä tavalla sit siinä älypuhelimessa sit sillä tavalla, että se ei jostain syystä olekaan se punainen luuri toiminut, tai sitten se on painanut siihen viereen ja sitten se vaan laittaa sen puhelimen siihen niin kuin maahan tai pöydälle, ja sitten se vaan rupeaa sit avautumaan sen jälkeen sitten sit siitä, että minä en enää ikinä osta tuolta mitään, ja sitten se asiakaspalvelija sanoo näin ja näin ja näin ja näin ja näin. Ja sitten siinä vaiheessa kannattaa niinku höristää korvia, mitä se niinku sitten sanoo. Paremmassa tapauksessa siinä voi olla esimerkiksi vaikka joku sen kaveri, tai vaikka sen vaimo, tai tyttöystävä, tai joku muu vastaava, joku siitä samasta sosiaali, joku sen kaveri siinä niinku vieressä, että se voi niinku tilittää sitten silleen, että vain etkö mä en kyllä ikinä osta tuolta mitään tän takia. Ja sitten sä voit kirjoittaa ne pointit ylös. Ja yleensä kun puhelinmyynnissähän niin kun nauhoitetaan kaikki puhelut, ellei asiakas sitä kiellä, niin sitten sä voit, niin vaikka jos et sä ehdi kirjoittaa niitä asioita niin ylös, niin sä voit kuunnella siitä nauhalta. Yleensä ne kyllä muistaa sitten sillä, että sieltä tulee joku pari-kolme juttua. Mutta tää on vähän tämmönen niin vinkki, että käytä se niin välillä niin hyödyksi sillä, että varsinkin siis niin sellaisissa tilanteissa, kun sä tiedät, että et sä oot vaikka niinku tehnyt kaikkes, mutta silti se niinku ilmaisee, että hän ei ole niinku kovin tyytyväinen tähän ratkaisuun, mitä hänellä on niinku myyty tai jotain muuta vastaavaa. Niin niinku näin. Mutta hyvä, käytä sitä jos haluat ja jos sulla on joku parempi keino tähän tai jos heräsi jotain kysyttävää tai ajatuksia tai mietteitä tai kritiikkiä, niin kirjoita vaikka kommentit tuohon alas, niin vaihdetaanpa ajatuksia sitten. Mutta hyvä juttu. Moro, moi. Moi. Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tämä kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. 3. Kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. 4. Jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa, ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.